No niin, minä tässä pitkästä aikaa, niin nyt availlaan tämmöisiä jännejä juttuja. Joo, nyt mä muuten, tää on tämmönen ase. Ja sit tässä näette ne tiedot. Mä sain tän just äsken. Joo. Aika hyvin. No. Kyllä te varmaan katoitte se jo. No mut vahingot on 143-152 ja mahdollisuus lyöntiin on 125% ja mä oon 7 level. Mä sain tän 6 levelisen. Tää on mun vanha tyyppi. Mä menin ihan pokalla vaan tänne näin. Pitkästä aikaa, kun tuli niin paljon tätä kolikkoa ja tätä juttua. Sitten ruvetaan avaimella. Avain. Mä en saa taaskaan suomea. Avain. Ihan sama. Nyt avataan näitä. Avataan näitä. Otetaan vaikka tuo. Tuo oli se mun onnen kohta. Tuo nuo. Uudet kortit. Keskimmäinen. Hei. Otetaan vielä kerran tämä mun onnen avain. Ei. Siis mulla oli niinku 3000 jotain. Yli 3000 kuitenkin näitä rahaa. Eli mulla ei ole rahasta niin paljon puutetta. Tätä. Opa. No nyt tuli ihan ok, koska mä tarvin noita. Mulla on loppunut noin just oikein. Justiin. Joo. No taas, tuotakin mä tuun tarvimaan. Ei kun en tuukaan muuten. Mä tarvin vaan niitä toisia panoksia. Rynnäkkökivääri. Oh, snap! Just kun mä sain rynnäkkökivääri. Joo! Katto. No, se on suunnilleen yhtä hyvä, mutta tämän mä tuun kyllä säästämään. Ei ole siihenkään panoksia. Laitetaan lähes samat jutut siihenkin. Tuo nuo. Ei, noita tuli 5. Ei tuota. Laitetaan hiiren nopeuden vähän paremmaksi. Tää on niinku keskivieressä on ne mun parhaimmat. Reunat on näissä niin surkeat. Tää siis vois kokeilla. Ihan oikeesti nyt lopeta. Ei. Oikeesti, tää kiusaa mua. Keskeltä ei yleensä tuu mitään muuta. No, kyllä sieltä jotain tuli. Ihan oikeesti, mulla on tämmönen toinenkin jo. Ottakaa kun mä hankin vähän leveliä. Joo, no, joo, sori tosta äskeisestä. Joo, nyt mä tein 1 levelin vain. Mutta mä nyt teen vielä tämän, kokeile voitanko. No, ilmeisesti voitin granaatinkin. Katsotaan, voitinko. Oh, hei veri. Joo. Mikä ettei? Joo, mä voitin tän jo. Paljon suurempi kuin munasen nyt. Tuli silti ilmasta rahaa ja ilmaisen leveli. Okei, vois ostaa tämän. Muuta. Joo, mä teen ehkä vielä tän, että mä saan 10 leveli. No niin, nyt mä rupeen taas aloittamaan sen saman jutun, hei. Saman jutun. Uudet kortit. Tuota mä en oo muuten kokeillut vielä. Ai jaha. En tuu tarvimaan. Joo, entäs? No ei. No niin, please, ei. Mä haluan taas jonkun aseen. Joku ei snipua eikä mitään rynnäkkökivääriä. No tuli sen taas uusi. Tai sitten jotain. Ensin ottaa tuon. Ihan hyvä tuokin. Kaikki panesjutut tulee. Noin.
Mulla loppuu muuten pian rahatkin. Granaattia, jee. Niitä tarvii, koska mä en jaksa ostaa niitä. Muuten on tosi vähän rahaa, ei ole kultaa vielä enää. 522. Jasso! Taas. Yes. Mä sain ton pelle. Katsotaan vähän. Tää on tosi hyvä. Mä ostan vielä yhden tavaran. Sitten mä rupeen vähän myymään noita. Tai mä myyn vähän nyt jo. On turhaa vähän. Ei me saa kuin 3 enää. Tai 4. Tai jotain. Vaikea päättää. Liikaa tavaraa. No nyt mulla on aivan sama tuiska sieltä. 6-9 rahaa. Mikä ettei. No sitten toinen viimeksi. Otetaanhan se. Otetaan kaikki mitä mä sain. Niin kun tämä oli se mun luotettavin. Ja tää mä uskon, että tää on paljon parempi kuin tuo äskeinen. Kun se on tuo. Wow. Yes. Siis mä oon niinku tarpeeksi saanut jotaista. Ihan oikeesti. Otetaan se mitä mä en ottais. Ja se mikä mä ottais. Otetaan. No, tämä mä ottaisin ihan mielellään, mutta ei toista kertaa ikinä tule. Se on ehkä tämä juuri mitä mä en tätä mä mieti. Sori jos mä puhun liikaa. No mutta kuitenkin. Mä näytän vielä prikaisesti kaikki nämä eksoottiset tavarat. Ja tuli saatu. Ja hyvin muuten. Tässä oli ne kaikki mun jutut. Tää on niinku... Tää on se paras. Kaikista paras. Odottaa nuo tuonne. Mut jes! Se oli niinku tältä erää ja sanokaa vaan jos teen lisää näistä ja... No joo, moi.